Emokin nännipakka. Jaa. Random fun. I'm like it going up, but it's not like we do tactical hot shit. No accidents, trust me, oh we going out again. Oh we on the road again, hold it strong until the end. 2004, Casey boys got masses. See these bachelors basking, Casey man should be asking. I got a cardboard box, you laughing. I'm serious, rising serious, that's all I'm having. A-laatuisin verseillä tarttuvil kertseil. Aika hyvin saatu alkuun bisnekseen. Mikä siinä? Ollu helppoa se duuni kun lävisit. Pyörin päässä niinku löysät perukis. Legendaarisempi raito ei tee Mari Mekkokaa. Tällas kansan suosio ei nauti Martti Servokaa. Kun keikoille chigaa. Jos et usko kertomaani se on aja mut ottaa takki niinku kleptomaanit. Tää juttu on niin hotti. Ei koskaan nähdä hiiloksi. KC-pojat on taas tullessaan. Tää juttu on niin hotti. Tatusti kuumit hotti. KC-pojat on taas tullessaan. Kun ollaan sustarissa, niin sun on turhadissa. Jos et oo kattomassa, et vaan tiedä miltä missä. Vaik et fiilais kaditus, sit tsiikais lava show. Eli suomeksi sitä liigan paras flow. Mä oon maksanut mun bussit, ainakin TP:n kassa. Ja jos käyt funkarissa, ei kantsi meidän CDt passaa. Ja jos passaa, niin älä myönne julkisesti. Tai muuten baarissa tuut saamaan vaan sun mutsis messiin. Vuoden tauon jälkeen jäävän huojuu meidän nurkis. Korien välissä joku verset vetää purki. Herää aamulla keitän supit ja rupee säätää tasoja. Vaik tehdään kaikki ite, silti harvaa tällä tasolla. Jengi kysy, et miksi mä lähin konalais. Mut varmaan taju tilanteen, kun tääkin räkki dropataan. On vankka fani pohja, tykkään esitys sen tähden. 04 viekin ollaan kehityksen kärjes, come on. Tää juttu on niin hotti. Ei koskaan nähdä hiiloksi. KC-pojat on. Vitun posket! Aina se putoaa. Saatana. Mikä se sieltä tulee, ellei mölli itse? Kuuntelija, mun alias on DJ. Mä oon se kaikkein nokkelin. Sama jäbä, josta vanhempas sua en pelotteli. Mä sanon mitä halun, en välitä hittokaan. Kunhan vasoja joka puolella maata niinku Kikkoman. Ja studiolla tossu battereet vedellään. Koska tulikin sammu, jos sen kastelee vedellä. Mitä teinkin, pyri ole askeleen edellä. Aina tekstit messis kun kuulon vammasten DVDllä.